Mä tiedän tarkalleen, missä kohtaa elämää sä oot tällä hetkellä. Sä oot jumissa tällaisessa muutosvaiheessa. Eli jaetaan sun elämä kolmeen osaan. Sulla on yksi vaihe ennen kuin sä tiesit itsensä kehittämisestä. Ennen kuin sä oot vaikka löytänyt mun kanavan. Tai ennen kuin sä oot vaikka löytänyt jonkun toisen kanavan, joka puhuu samoista asioista. Tai joku on esittänyt sulle nämä ideat, että sä pystyt kehittämään ittees. Että sun pitää tehdä nytten tiettyjä asioita, jotta tulevaisuudessa pystyt nauttimaan sun elämästä paremmin ja sun elämä kehittyy. Ja ensimmäinen vaihe on, että sä et tiedä näistä asioista. Toinen vaihe, missä sä oot nytten, on se, että sä tiedät näistä asioista, mutta sä et osaa käyttää niitä sun oikeassa elämässä. Ja kolmas vaihe on se, että sä tiedät näistä asioista ja sä myös osaat käyttää niitä. Ja pahin vaihe näistä on se, että sä tiedät näistä asioista, mutta sä et osaa käyttää tai sä et pysty käyttämään niitä. Ja sä oot jumissa tässä kohdassa just nyt. Ja tätä mä kutsun itsensä kehittämisen masennukseksi. Koska ennen, kun sä vaikka pelasit videopelejä tai scrollasit somea tai syöit huonoa ruokaa, niin sä et oikein ajatellut siitä mitään. Ja sulla oli ihan kiva, koska sä et tiennyt, että nämä asiat on huonoksi sulle. Mut sen jälkeen, kun sä oot oppinut, mitä nämä asiat tekee sulle, mitä kaikkea juttuja sun pitäisi tehdä sun päivässä, että sä kehityt eteenpäin, niin aina kun sä teet nämä asiat, niin sus tuntuu tosi häpeälliseltä ittees. Ja sus tuntuu pahalta. Ja sus tuntuu niinku mitättömältä. Ja tässä videossa mä kerron sulle, miten sä pääset tästä vaihe kakkosesta, siitä, että sä tiedät näistä asioista ja et osaa käyttää niitä, siihen, että sä osaat käyttää niitä. Koska tosi usein ihmiset jää tähän kiinni. Koska suurin osa ihmisistä jopa tietää näistä asioista, mutta ne ei vaan osaa käyttää niitä. Joten jos sä opit tämän asian, niin sä pääset suurimman osa ihmisistä edelle. Koska vaan niin pieni osa ihmisistä pystyy käyttämään näitä itsensä kehittämisen tekniikoita säännöllisesti itsensä hyödyksi. Ja tää on tarpeellinen vaihe sun ja sun niinku unelmien välillä. Koska mietitään, sun elämä oli vaikka 50% hauskaa ennen kuin sä tiesit itsensä kehittämisestä. Nyt kun sä tiesit siitä, niin sun elämän tälleen ilo ja kaikki nää on mennyt hetkellisesti alaspäin. Koska sun itse tuntui huonone ja kaikki nämä asiat. Mutta täältä pikkuhiljaa me pystytään kiipeämään ylöspäin ja nostamaan meidän elämänlaatua käytännössä niin korkealle, kun se ikin pystyy mennä. Joten älä huoli, se, että susta nyt tuntuu pahalta, niin se ei tarkoita, että jatkossa susta tuntuu, vaan se tarkoittaa, että jatkossa susta tuntuu vielä paremmalta. Ja yksi asia, mitä mä haluan sanoa sulle, on se, että kun sä katsot tätä videoa, sun pitää luottaa mun aivoihin enemmän kuin sun omiin aivoihin. Ja mä tiedän, tää kuulostaa vähän pelottavalta, koska sä oot koko sun elämän kuullut, että sun ei pitäisi uskoa, mitä netissä sanotaan tai jotain, että sun pitää ajatella kriittisesti asioita tälleen. Mut mieti, että mihin sun kriittinen ajattelu on johtanut sut sun elämässä. Sun kriittinen ajattelu on pistänyt just tänäänkin scrollaan somei muutaman tunnin ajan. Sun kriittinen ajattelu on pistänyt sut pelaa videopelejä tuhansia tunteja. Ja sun tää kriittinen ajattelu on, ja sun aivot on pistänyt sut tekemään niin tyhmiä asioita. Mut mun aivot tässä tilanteessa, jotka on sua edellä vähän, niin on ollut samassa tilanteessa ja on onnistunut vapauttamaan itsensä tästä tilanteesta siihen, että nytten mä käytännössä pystyn tehdä mun elämässä just niitä asioita, mitä mä haluan. Jos mä haluan, että mä en scrolla somei, niin 99% ajasta mä en scrolla niitä. Mut jos sä et halua, että sä et scrolla somei, niin aika harvoin sä pystyt tekemään sen. Joten sen takia mä pyydän sitä, jos sä haluat katsoa tämän videon, jos sä haluat oppia tästä, niin luota tavallaan sokeasti näihin asioihin, mitä mä sanon. Koska jos sä jatkat uskomaan niihin asioihin, mihin sä itse uskot, niin sä et tuu näkeen kehitystä. Ja mä ymmärrän, että sun pitää olla kriittinen asioita kohtaan, mitä sä kuulet netistä, jos mä nyt sanoisin vaikka, että aa joo, mene tähän pimeäseen huoneeseen ja ota veitsi sun käteen ja tee jotain tällaista. Totta kai, pitää ajatella kriittisesti asioita, mutta kokeile näitä asioita, mitä mä oon sanonut vaikka kuukauden ajan, sokeasti. Kokeile niitä oikeasti, koska mä tiedän, että tulee muuttaa sun elämän. Ja jos ne ei toimi, älä käytä niitä, mutta mä tiedän, että nämä tulee toimimaan. Joten, miksi sä oot jumissa tässä asemassa, on sen takia, että se mihin sä haluat mennä, on ristiriidassa sen asian kanssa, missä sä oot nytten. Eli esimerkiksi, sä haluut vaikka alkaa käymään salilla. Se on mitä sä haluut. Mutta sä itse et pysty alkaa käymään salilla, koska sun itsekuri on liian pieni. Ja sä uskot itsestäsi, että sä oot ihminen, kuka ei käy salilla. Ja tälleen elämä toimii, jos sä haluat niinku muuttaa sun tavallaan käyttäytymistä. Et se on niinku kuminauha. Ennen sä olit asemassa, jos sä olit tässä keskellä ja sä olit, mä pelaan videopelejä, se oli mitä sä uskoit itsestäsi. Ja myös sä vaan halusit pelaa videopelejä ja se oli myös mitä sä teit.
Joten tää oli ihan rauhallinen tää tilanne. Mut sen jälkeen sä opit, että mun ei kannattaisi pelaa videopelejä. Joten tää toinen pää tästä kuminauhasta lähtee tänne päin. Sä alat tekemään asioita. Sä hetkellisesti et pelaa enää videopelejä. Tää menee koko ajan kauemmas ja kauemmas. Mut jossain kohtaa se tulee tänne takas. Ja sä oot varmaan huomannut tän sun vaikka vanhempiakaan. Monta kertaa sun vanhemmat on yrittänyt vaikka laihduttaa tai mennä johonkin kuntokuurille viimeisen 10 vuoden aikana tai sun elämäaikana. Varmaan tosi monta kertaa, mutta ne on aina palannut siihen takas. Ja se johtuu tästä kuminauhoitusta. Eli ihmiset yrittää muuttaa niiden omaa elämää muuttamaan niiden käyttäytymistä. Eli että ne vetää tätä toista puolta tästä kuminauhoista tänne. Mut yksikään ihminen, mä en oo nähnyt YouTubessa, puhuu siitä, että sun pitää myös muuttaa sitä, että mitä sä uskot itsestäsi. Koska silloin sä pystyt liikuttaa sitä kuminauhaa ihan minne sä haluut. Mut jos se, mitä sä uskot itsestäsi, on tässä paikallaan, niin silloin sä et ikin pääse niin kuin tietyn välimatkaan päähän siitä. Ja tällä hetkellä sä uskot itsestäsi, että sä oot ihminen, joka pelaa videopelejä, tai joka yrittää lopettaa, tai joka scrollaa somea. Mutta sä yrität tehdä tekoja, mitä tällainen ihminen ei tee. Ja tämän takia tämä juttu ei toimi. Joten sun pitää jo ajatella, että sä oot saavuttanut sun tavoitteet. Sun pitää jo ajatella, ajattele nyt, minä olen ihminen, sano ääneen. Minä olen ihminen, joka ei pelaa videopelejä. Minä olen ihminen, kuka ei scrollaa somea. Minä olen ihminen, kuka ei tuhlaa aikaa. Minä olen ihminen, joka urheilee, kuka syö terveellisesti, kuka nukkuu hyvin. Ja silloin, mieti tätä, tässä maailmassa on olemassa ihmisiä. Eikö niistä teet silleen, että verrataan vaikka mua ja sua. Silloin, kun sä elät sun elämää ja sä lopetat scrollaamaan someista, niin se on sulle silleen uusi juttu. Ja sitten sä palaat aina takaisin, että sä scrollaat somea. Mut koska mä oon tehnyt tän asian, mistä mä tuun puhua tässä videossa, niin mä palaan takaisin siihen, että mä en scrollaa somea. Että mä en scrollaa somea. Sit joku päivä mä scrollaan somea. Ja sit mä palaan takaisin siihen, että mä en scrollaa niitä. Huomaatko, mikä ero tossa on? Silloin, kun mä en scrollaa somea, se tuntuu, että mä uin niinku myötävirtaan. Tai meen pyörällä alamäkeen. Mut silloin, kun sä et scrollaa somea, niin silloin susta tuntuu, että sä meet vastavirtaan. Tai sä meet pyörällä ylämäkeen. Joten ei ihme, mä en scrollaa somea tai tee huonoa rutiineja. Ja sä todennäköisesti teet. Joten sun pitää ajatella, että sä oot jo semmonen ihminen, kuka on saavuttanut nämä tavoitteet. Että jos sä haluat lopettaa videopelit, sun pitää ajatella, että sä oot ihminen, kuka ei pelaa videopelejä. Samalla tavalla someis. Ja mä kerron sulle esimerkiksi tarinaa. Viime kaudella mut pistettiin meidän kakkosengiä pelaa. Ja mä olin koko mun elämän, mä olin ollut meidän joukkueen paras pelaaja, tai yksi parhaista ainakin. Mä olin ollut meidän joukkueen kapteeni, me pelattiin korkealla sarjatasolla. Ja sit tuli B-junnut, ja meidän ykkösengi tippui kakkoseen. Ja meidän kakkosengi oli kolmoses. Ja mun ego on sattu niin paljon, että mut heitettiin vielä kaiken lisäksi siihen kakkosjoukkueeseen. Eli kolmos divariin pelaan, kun mä olin pelannut käytännössä SM ennen sitä. Joten, vaikka se ei ollut mitenkään loogista, niin kuin mun taitoja perusteella, mä ajattelin, että mä kuulun siihen ykkösjoukkueeseen. Vaikka mä en sinänsä kuulunut mun taitoja puolesta, mut mun ego on vaan sattu niin paljon, että mun oli pakko päästä sinne ykkösjoukkueeseen. Mä tunsin niin paljon häpeätä, että mä olin siinä kakkosjoukkueessa. Joten mä pelasin, mä treenasin silleen, että mä olisin siinä ykkösjoukkueessa. Ja mitä kävi? Meni muutama kuukausi ja mä olin takaisin ykkösjoukkueessa. Ja mä kehityin niin paljon. Viime kaudella mä kehityin enemmän kuin mä oon koskaan kehittynyt. Ja tämän saman jutun mä oon tehdä just nytte. Mun taitojen perusteella, mä pelaan nytte kakkosjoukkueessa. Mä pelaan niinku ykkösdivari, joka on toko korkein sarjataso Suomessa. Niinku U17. Niin mä pelaan siellä. Ja mä oon taitojen puolesta about yhtyvä kuin muut. Mut mä tiedän, että mä tuun menemään SM:ään seuraavan vuoden aikana. Koska mä uskon, että mä en kuulu tohon joukkueeseen. Mä koko ajan uskottelen itselleni mun päässä, että mä en kuulu tohon kakkosjoukkueeseen. Mun pitäisi olla siinä ykkösjoukkueessa. Ja tää on, mitä sun pitää tehdä, jos sä haluat päästä pois tästä itsensä kehittämisen masennuksesta. Ja on yksi asia vielä, mitä sun pitää tietää, ja se on se, että välillä sä et pysty siirtymään, tai sä et pysty uskomaan itsestäsi asioita, joita tää ihminen, kuka pystyy saavuttamaan sun tavoitteet, niin uskoo. Esimerkiksi, jos mä haluan vaikka kasvattaa tätä YouTube-kanavaa, niin mä en voi vaan suoraan uskoa, että mulla olisi 100 000 tilaajaa, ja mä saan 100 000 tilaajaa. Koska tähän tarvii tiettyjä taitoja. Mä tarvin tähän puhumisen taitoa. Mä tarvin myös tiettyjä tietoja tähän asiaan liittyen. Mä tarvin tiettyjä taitoja. Joten jos sä oot tällaisessa tilanteessa, mä suosittelen sulle, että sä luet mahdollisimman paljon kirjoja. Ja sä opit siitä asiasta, mistä sä haluat olla hyvä. Koska otetaan joku esimerkki, sä haluat olla vaikka hyvä golfis. Niin se, että sä vaan treenaat, ei auta sua, että susta tulee maailman paras. Toki se auttaa tosi paljon, mutta se ei ole ainoa juttu, mitä sun pitää tehdä. Vaan sun pitää oppia asioita. Sulla pitää olla valmentaja,
joka kertoo sulle, mitä sun pitää tehdä, mitä sun pitää lyödä. Tai jos sä haluat olla joku ydinfyysikko, niin se ei riitä, että sä uskot, että mä oon ydinfyysikko ja yhtäkkiä susta tulee ydinfyysikko. Vaan sun pitää oppia siitä asiasta tosi paljon. Ja tätä samaa mä teen. Esimerkiksi mä oon harjoitellut tosi paljon sitä, että miten mä pystyn puhumaan paremmin. Ja kuten te olette varmaan huomannut tässä videossa, mä puhun tosi hitaasti ja mä pidän taukoja. Tai ainakin enemmän kuin ennen. Ja se johtuu siitä, että miksi mä oon kehittänyt mun puhetta näin, että just tänään mä luin kirjaa, jos kerrottiin, että miten sä pystyt puhumaan paremmin, miten sä pystyt kommunikoimaan sun ajatukset paremmin. Ja se on se syy, miksi tää video on parempi, ja se on se syy, miksi mun kanava tulee kasvamaan enemmän tämän videon avulla, ja seuraavien videoiden avulla, jos mä pystyn kommunikoimaan paremmin. Joten muista tää, niinku bullet points tästä videosta. Muuta ittees, muuta sun oma identiteetti silleen, että sä olisit jo saavuttanut sen tavoitteen. Tai että jos et sä oo saavuttanut sitä tavoitetta, niin sä tunnet häpeetä. Et aina kun sä pelaat videopeleitä, jota tällaista tunnet häpeetä. Koska häpeä on tosi silleen huono tunne meille, se tuntuu tosi pahalta, joten sä haluat päästä nopeasti pois siitä tilasta. Ja jos et sä suoraan pysty ajattelemaan, että sä oot saavuttanut sitä tavoitteen, koska siihen tarvii jotain tiettyjä taitoja tai tietoja, niin harjoittele niitä taitoja mahdollisimman paljon ja hanki tietoja lukemalla. Jos sä oot kattonut tää asti, niin sua saattais kiinnostaa tosi paljon tää video, koska tässä mä kerron, miten sä teet itsestäsi uuden version, jotta sä pystyt saavuttamaan nämä tavoitteet. Jos sä oot kattonut tähän asti, tilaa myös kanavaa, että mä saadaan 10 000 tilaa, seuraa mun IG, se on descriptionissa, ja kiitos, kun katsoit tää video.